toiseen vaihtoon joukkue numero 31. Sarjassa H150 Jämsän Retkiveikot. Kari Mäki toi viestiä maastoon Jaakkola Junnu. Hyvä Jaakko. Kaksi joukkuetta numerot 36 ja 35 toiseen vaihtoon. Eli Vaajakosken Terä sarjassa H180 Heikki Rusko. Ja samaa sarjaa Nuuta Jyväskylä Vesara Janiemi. Joukkue numero 13, pojat 18 sarjaa. Paulus Sulkula ja heti perässä H120 sarjasta Ari Hämäläinen ja Saarijärven Pullitus. Vaihtoleimaukseen ja vaihtoon saapumassa joukkue 41. Sarjassa H210 Jämsän Retkiveikot Pentti Helminen. Ankkuriosuudelle pääsee Keijo Jyrki. Joukkue numero 11 Vaajakosken Terän pääsarjaa. Ja siitä vain viesti matkaan lähtee Jari Liuha ja perässä heti Vaajakosken Terän toinen joukkue. Joukkue numero 9 Petri Saari tuli viestiä ja maastoon lähti Jarkko Halma. Jyväskylän joukkue numero 60. Koulutetaatiin siinä vaihtoon T120 sarjaa. Sirpa Harjoki toi viestiä ja maastoon pääsi Pekka Makkala. Viemään Mika Näpänkanni. Sarjassa H150 saadaan seuraava vaihtotapahtuma. Seppo Särkkä tuli toiselta osuudelta ja matkaan lähti Heikki Aarrejoki. Vaihtoon saadaan joukkue numero 3, Nuuta Jyväskylän joukkue miesten pääsarjassa. Mikko Lepo tuo viestiä ja maastoon pääsee Lauri Pohjola. Sitten sarjaa 18 vuotta. Nuuta Jyväskylän joukkue vaihtaa siinä näin. Olka Hannunen toi viestiä toiselta osuudelta ja kolmannelle osuudelle matkaan lähti Venla Lyyli ja Raivio. Tommi Kuronen ja matkaan pääsi Marko Pitkänen. Miesten pääsarjassa tapahtuu vaihtoja jatkuvasti. Joukkue numero 1, Vaajakosken Terää. Tuukka Jurvakainen toiselta osuudelta matkaan pääsi Janne Hartman. Hyvä Jaakko! Mukaan näköistä menoa. Hyvä Jaakko! Joukkue numero 5, Keuruun kisailijat miesten pääsarjaa. Jaakko Torri ja Petri Kajarinen säntää sinne Hartmanin Jannen perään.
vaihdossa tapahtuu joukkueen numero 15, Suunta Jyväskylä. Sarjaa H16, Elias Kirjavainen ankkuriosuudelle Lasse Laakso. Ja maaliin joukkueen numero 18, sarjaa H14, Kangasniemen Kalske, Joona Laitinen. Hyvä Markku! Hyvä Markku! Vaihtoon sarjassa H150, Suunta Jyväskylän joukkueen Markku Alakoski. Heinonen vaihdosta perästä. Joukkue numero 2, miesten pääsarjaa Samuel Heinonen tuo viestiä. Ja matkaan lähtee kokenut Heikki Kettunen. Kello 13 tapahtuu. Ja vaihdossa tapahtuu joukkue numero 30 saapuu vaihtoon. Sarja H150, Vihtavuoren pamaus, Petri Alvoittu. Ankkuriosuutta lähtee viemään Ismo Paukku. Maaliin saadaan joukkue numero 56. Tytöt 12 vuotta, Jämsän Retkiveikot, Lotta Voutilainen, reimaa näin. Vaihtoon joukkue numero 8. Miesten pääsarjaa Jämsän Retkiveikot, Jani Tommi. Ankkuriosuudelle Jorma Jussila. Jorma! Tarkasti. Vaihtoon joukkue numero 60, Kangasniemen Kalske, sarja on B120. Toiselta osuudelta viestiä toi Virpi Valkonen, ankkuriosuuden vie Tuija Alo. Sarjassa H120 saadaan vaihtoon Suunta Jyväskylän joukkue, viestin viejänä Ilkka Laakso. Kolmannelle osuudelle pääsee Tapio Mattila. Vaihtoleimaus näin. Nyt muuttuu Timo Joensuu. Tarkka ja Olekka tuota paikalla. Ollaan kerran sieltä kerran! Nyt tuli roikkoja tästä! Maalissa aloittaa 10 raikkoa! Ja matkaa Timo Timpejoen. Ja vauhtia lisää! Vauhtia lisää! Vaihtoon sarjassa H180 Jämsät Retkiveikot, toiselta osuudelta Heikki Pitkänen ja kolmannelle osuudelle lähtee Matti Valta. Tarkasti. Kulmalla vaihtoleimaus näin.
Kulmala. Heti perässä miesten pääsarjassa joukkue numero 4. Rastien 4 oma joukkue, nuorista pojista kasattu joukkue. Ennen varistoi viestiä ja ankkuriosuudelle lähti Jaakko Hyttinen. Siinä menee Saarijärven Jaakko ja Rastien 4 Jaakko. Maaliin saadaan joukkue numero 52. Tytöt 14 vuotta sarjasta, Kangasniemen Kalkke, Lotta Pynnönen. Vaihtoon saadaan sarjasta H180 Jämsän Rekkiveikkojen joukkue. Reino Myllyharju tuo viestiä. Ankkuriosuudelle pääsee Eero Sommi. Vaihtoleimaamisen tuosta Saarijärven puolustuksen väliin. Maastoon pääsee Aino Mäkelä. Ja nyt saadaan maaliin tulo. Sitten saadaan maaliin järjestävän seuran Rastien 4 värejä joukkue numero 44. Sarjaa H225. Ilpo Kinnunen tuo siellä viestiä lennokkaalla askeleella. Ja tuossa Harjanteen yläosassa kakkososuuden kartta. Niille menee kyllä niin. Lisää maaliin tulijoita. Joukkue 66, Hankasalmen Hanka, Maria Kankaanranta.